Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Hall on keskushyökkäjänä, Mitch Daly on uloimpana vasemmalla laitahyökkäjänä, joten onko se sitten Dalyn suuntaan, johon Lehtinen lähtee katsomaan? Ei, nyt mennään Luoman suuntaan toiseen laitaan. Ja loistava heitto Janne Lehtiseltä! Todella hieno peli. Daniel Luoma ottaa pallon kiinni ja Butchersin johtolukemat paisuvat numeroihin 14-7. Olipa komea suoritus Lehtiseltä. Tämä on vielä todella pitkä feidiheitto, koska se tulee tuolta toiselta sisäsivurajalta aivan tuonne toisen puolen maalialueen kulmaa. Ja Luoma onnistuu siitä juuri sen verran feidaamaan itseään tuonne sivurajan ja puolustajan väliin, että saa tuon pallon rauhassa ottaa kiinni. Se oli kyllä tärkeä onnistuminen kotijoukkueelle. Ja tämän jälkeen Joni-Petteri Malka ja lisäpiste potku. Nyt ei siis Butchers lähde tästä kahta pistettä hakemaan, vaan nyt Malka pääsee potkaisemaan palloa suoraan normaali asennosta. Ja näinhän siinä käy. Butchers johtaa lukemin 15-7. Ja kyllähän tässä nyt, tämä on vielä hieno peli. Lehtinen katsoo sinne Mitch Dalyn suuntaan. Ikään kuin se houkutuslintu vietiin toiseen laitaan. Ja siellä on Justin ja aivan yksi vastaan yksi tilanteessa. Ja Daniel Luoma on fyysinen laitahyökkäjä myöskin. Eli häntä on hankala lähteä ikään kuin reitittämään pois. Ehkä tuossa vähän näkyy myöskin Tainin kokemattomuus kulmapuolustajan paikalta, ajautui liian keskelle kenttää.